moi ja heti ensimmäiseksi sanon, että tää videon laatu on ihan kakka ja nämä mun hiukset ja vaatteet voi näyttää vähän niinku kakoilta tai silleen, koska mä oon nyt vähän tällainen kulahtaneen näköinen muutenkin. Ja tää laatu tässä kamerassa johtuu siitä, mistä tää on niin huono, kun mä kuvaan iPadilla. Ja mä oon oikeesti, tää on ihan vammainen. Niin mä oon joutunut nostaa tän monta kertaa uusiksi. Tän alun, niin, mutta nyt mä koitan auttaa. Eli ideana olisi se, tehdä video tästä näistä mun ratsastusvarusteista, joka tuli tästä, voitti tämän kyseinen sillä sivulla. Ja mä en oikeastaan yhtään tajua, miksi haluat nähdä nää, koska mä olisin ottanut minun niinku Hepan varusteet, eli tai Kalevin tai Kaltsun tai Jahvetin, mutta ihan mitä haluatte. Eli mulla ei ole oikeastaan mitään ihmeellistä, eikä tässä mitään mun ratsastussukkeet, jotka osaan puhua. Niin älkää välittäkö tosiaan siitä, että tässä on mun takkeja ja kengät ja parit ratsastushousut ja kypärä ja hanskat, joten niin. Ja nää on aika talvisia silleen, koska mä oon nyt myynyt mun varusteita ihan kenkiäkin on lähtenyt 3 parit, niin näitä nyt vain 1 kengät. Mutta joo, aloitetaan nyt ja tästä tuli ihan sikapitkä. Eli näihin takkeihin. Ekana tämmönen Orten ruskea. Ruskea tämmönen ihan vaalean sinne tuulitakki ilman huppua. Ja. Tää on ostettu joskus vuonna oikeesti, joskus vuonna nakki ja makkara, mutta tää mahtuu mulle vieläkin. Joten tosi käytännöllinen kaikilla. Silloin meillä on käytännön tuulitakki. Sitten mun talviratsastustakki. Siinä ei tällä hetkellä huppua, mutta siinä on huppu. Onko se mun huppu tossa minkä paras? Ei. No, siinä on huppu. Se on sisällä tämmöstä samanlaista ja sitten ulkoa tällaista. Niin, joo. Tää Eurohunttari tosiaan. Tää oli niinku 2011 joululahja vissiin jo. Ja tää on tämmönen ruskee. Vaalean sinne myöskin väritetään. Aika nopeasti, mutta ei mitään. Sitten tämmönen liivi. Tai ei nyt oo mikään ratsastusliivi, mutta eikä mikään ratsastusmerkkikään, mutta mä oon käyttänyt tätä talleella. Eli tässä on tämmönen nahkapaikka vähän niinku ketään vinasta. Tämmönen musta. Mä käytän tätä kyllä aika harvoin, mutta se saa nyt kuulla näihin, koska olen sitä kyllä tallella käyttänyt kesässä. Silleen niinku syksy. Silleen niinku vähän kyllä. Mun hienot. Töttärät tuolta pois. Tällaiset Hortsen aitoa nahkaa sauppaan. Aitoon. Siinä on Hortsen tuommoinen vetoketjulliset. Ihan mustat sisältä tällaiset ruskeet. No myynnissä tarjopa ihmeessä. Eli nää lähtee kyllä satasella, että jos kiinnostut, niin mene mun blogiin vaikkapa. Tai sitten lähetä kommentti siihen, niin mä voin antaa sulle sähköpostia. Lähetellään sähköpostia sitten niistä enemmän. Noin. Eli nää on tosiaan myynnissä. Ja nää on kokoa, minkä mä sanoisin 37 joo. Mutta mulla on jalka 39 ja menee mulle vieläkin. Toi ei oikein vielä paikkansa silleen. Ja tää on aika kapea jalka sille ihmisille. Että jos näkyy nyt se kapeus. Oho, miten mä nyt näyttäisin. Noin. Ja tässä on tämmöstä pientä kulumaa, ei mitenkään pahaa. Saankohan mä tuohon. Tossa on esimerkiksi kulmakohta, että ei mitenkään. Ja nää tietysti tulee putsattuna sulle. Kuka kiinnostut näistä? Mä tietenkin putsaan nää. Sät ihan puhtaana. Siitä. Jep. Joka siis kiinnostuit näistä. Sitten ratsastushousuihin.
mulla on 2 ratsastushousut tällä hetkellä. Nyt mä oon antanut paria kavereille ja mulla on nyt silleen 2. Vähän jääty. Eli Eurohunterin tällaiset tällaiset, siellä on tämmössä takataskuissa tällaiset veet vähän niinku. Ja sitten on tällaiset ihan perusfarkku sellaista. Housut. Sitten taas siniset. Eli tämmöiset siniset Ellin housut, jossa on tämmönen tummansininen paikka tuolla takana. Jep. Ja sitten viimeisenä mun ratsastuskypärä. Siis on tossa niin, tällainen ruskea Haloraidin. Tämmönen ihan perille ruskea. Sitten jotkut ihan Prisman kolmisormiset. Niin. Jep. Tällainen tää oli. Sori, jos tää oli jotenkin tiuha tai niinku nopea, koska tää on kestänyt 6.30. Onko se sana? Joo, mä oon vähän sekaisin, koska kello on ihan paljon ja haluaisin tehdä tän. Mutta moikka!